Tehdään sitten esimerkki vektorien summan soveltamisesta. Eli lentokone lentää tässä nokkasuunnattelun kohti itää, ja tyynessäässä tuo lentokoneen vauhti maahan nähden on 250 kg tunnissa. Kysymys kuuluu, että kuinka suuri on tuo lentokoneen vauhti maahan nähden, jos lennon aikana puhaltaa pohjoistuuli nopeudella 11 metriä sekunnissa. Ja ensimmäisenä tarvitsee tehdä juttu, että muuttaa tuo 11 metriä sekunnissa yksikköön kilometriä tunnissa. Ja 11 metriä on sama kuin 0,011 kilometriä. Ja yksi sekunti on sama kuin yksi jaettuna 3600 tuntia. Vähän monimutkainen esitystapa, mutta jos muistat toisen tavan tehdä tämän muunnoksen, niin kertaa 3,6 oli tuo muunnoskerroin, Ja tulokseksi saadaan 39,6 kilometriä tunnissa. Eli se oli tuo tuulen nopeus. Ja nyt siis meidän lentokone lentää kohti itää, ja tuuli puhaltaa pohjoistuuli, eli se puhaltaa pohjoisesta kohti etelää, eli siinä oli 250 tuon pituus, ja sitten 39,6 on tuo toisen pituus. Eli tuo lentokoneen lopullinen nopeus tuulevaikutus huomioiden on tuon lähtöpisteestä, eli tuolta aasta tuonne päätepisteeseen, eli c olevan vektorin pituus, eli sama kuin se vastaava janaan pituus. Eli nyt jos piirretään tuo vektori tuohon näkyviin, noin, siinä on meidän summavektori, eli a b ja sitten b c niin summavektori on siinä. Ja merkitään sitä vaikka x tuota pituutta, ja Pythagoran lauseen avulla saadaan, että x toiseen on yhtä kuin 250 toiseen plus 39,6 toiseen, eli x on sitten noiden neljä juuri, periaatteessa plus-miinus, mutta koska kyseessä on tuommoinen etäisyys, niin ajatellaan, että se on nyt positiivinen. Ja saadaan siis lopulta, että x on noin 253 ja 1 kilometriä tunnissa. Eli kirjoittaa vastauksesta, että koneen vauhti on noin 253 kilometriä tunnissa. No sitten kysytään jatkokysymyksenä, että mihinkä suuntaan tuo lentokone lentää. Eli kysytään siis toisin sanoen tuon kulman alfa-suuruutta tuolla ja ratkaista alfa vaikka tangentin avulla, eli tangentti alfasta on vastaisen kateetin pituus, eli 39,6, jaettuna vierisen katetin pituudella, eli 250. Tämä siksi, että kyseessä oli suorakulmainen kolmio, näin voidaan tehdä. Ja ylipäätään edelläkin voitiin käyttää Pythagoran lausetta, koska siinä oli suorakulmainen kolmio. Ja näin sitten saadaan, että alfa on yhtä kuin arkustangentti 39,6 jaettuna 250, eli alfa on noin 9 astetta, jos asteena ilmoittaa. Ja näin ole voitaisiin sitten vastata, että lentokone lentää itäsuunnasta 9 astetta kohti etelää. Eli jos ilmastaan tuo tulos suunnattuna kulmana, niin tuo lentokone lentää suuntaan miinus 9 astetta. Eli jos ajatellaan, että tuossa on x-akselin positiivinen puoli ja siitä mennään alaspäin, niin se on silloin negatiivinen kiertokulma. No sitten vielä viimeisenä kysymyksenä kysytään, että mihin suuntaan tuon lentokoneen täytyisi alun perin suunnata, jotta sitten tuo tuulen vaikutus huomioiden päädyttäisiin kulkemaan suoraan itään. Eli nyt alun perin kun me lähdettiin lentämään, niin lennettiin suoraan itään ja päädyttiinkin vähän kohti etelää, niin mihin suuntaan meidän pitäisi lähteä, jotta päädyttäisiin suoraan itään. Ja piirretään tilanteesta kuva, eli tuolla on meidän lähtöpiste A, ja lennetään sieltä johonkin tollaiseen suuntaan noin, ja tämä on tämä meidän alkuperäinen nopeusvektori, eli pituutena 250, ja sitten tuulen vaikutus on eteläänpäin 39,6 kilometriä tunnissa, ja lopulta sitten päädytään lentämään suoraan itään päin. Ja nyt siis kysymys on, että mikä on tämän kulmansuuruus suuruus beta tuolla. Ja ratkaistaan beta käyttämällä apuna siniä. Siinä on suorakulmanen kolmio, eli itäsuunta ja pohjoissuunta on keskenään kohti Ja hyödyntää siis siniä, eli sini betasta on vastanäyttönä hypotenusa, eli 39,6 jaettuna 250, ja näin ollen saadaan sitten, että beta on arkussini 39,6 jaettuna 250 ja saadaan, että beta on noin 9,1 astetta. Eli pikkasen eri suurinen kuin tuolla edellä. Ja todetaan siis, että täytyy lentää suuntaan 9,1 astetta itäsuunnasta pohjoiseen päin. Ja sellainen oli se lentokoneen seikkailu idän aavoilla tuuliulapoilla.